Joo, eli huomennahan meillä on sitten täällä liikkeellä niin kesäkauden avajaiset ja siellä on kahvitarjoilua on meillä ja kaikkea muuta, mutta tänne netin puolelle sitten laitetaan kasa pikku kampanja pystyy ja se mennään näin, että 40 euron tilaksi, kun 40 tilannut vähintään, niin tullaan ilmaiset toimituskulut. Sitten tullaan joku kaapapellinen tästä korista. Ja siitä me katsotaan nyt aina joku randomisti, että paljon tullaan tilaksi, niin siltä ei pystynyt oikeastaan kukaan valikoimaan mitä haluaa, mutta joku yksi tuote tästä. Siinä on sädeen ja jikeen ja lippoja. Yksi tämmönen mukka ja näihin lisäs, niin kaikki jotka on siellä 40 vielä tilannut, niin niihin kesken arvottaa 50 euron lahjakortti huomenna. Elikkä semmoset tarjoukset 40 euron tilaksi, elikkä kaapanpiälinen, ilmaiset postikulut ja sitten vielä osallistuminen arvottaa. Ja huomenna tosiaan tehdään se videon siitä, että tuossa laitetaan laput ja sieltä arvotaan voittaja, joka saa sen lahjakortin. Tämmöisellä kampanjalla mennään sitten. Ja tämä kestää sitten huomisen aamu 10 asti. Tästä hetkestä, kun video tullaa linjalle, niin huomen aamu 10 ja koodilla pottukoira. Eli kun työ tillotta, niin kampanjakoodikenttä, niin pitää syöttää koodi pottukoira niin pienellä, niin silloin tullaan ilmaiset postikulut ja ne tarjoukset tullaan voimaan. Mutta näihin kuviin ja näihin tullaan.